ja tota noin. Het, onko tuolla, futispaita päällä? On. Katso. Lippalakki. Excuse me, hello, Portugal. You see. Puhutko suomea? Puhun suomea. No, hieno juttu. Kato, Supporters from Finland, tämä on meidän uusi yritys. Voit ottaa sitten tuommoisen kolmio flyerin. Ja tämä on niin kuin mun laskelmiin perustuu. Me myydään futisfaneja kansainvälisiin huippuseuroihin. No, ei tarvi myydä mihinkään, on jo seura valmiina. Niin, mutta kato, sä oot fani kuitenkin jollekin isolle futisseuralle. Kyllä, Niin sitten me niin kuin maksetaan sulle. Että sä meet kannustaa niitä sitä seuraa, kun ne seura maksaa meille siitä, kato. Ja se pistää sulle vaikka 100 tai 1000 muuta kaveria mukaan. Te miette kannustaa sitten sitä seuraa sinne paikan päälle. Ja vaikka niillä on vierasottelu, mutta kun te olette siellä, niin se olisi niinku kotiottelu. Eikö ole loistava idea? On se kyllä hieno idea. Niin, kyllä. On. Toinenkin. Niin, voit antaa vielä kaverille ja siinä on puhelinnumero ja kaikkiin. Sitten otatte yhteyttä. Selvä homma. Tarvitsin sit olla joku 100 ihmistä. No me hoidetaan. Meillä on kontaktit. Okay. Jyri hoitaa. Meidän Jyri on siis... Tää on Nero. Okay. Jyri Nieminen. Moi. No. Juli Sasi, moi. Tää on Nero. Supporters for Finlandin. Joo. Voisinko mä sanoa visionääri? No niin. Mut niin. Juttelis Peden kanssa. Joo. Niin. Mut joo. Eikö sinne niinku pitää, aika lailla... Pitää tutustuu. Joo. Hyvä. Joo. Hieno homma. Mm. Kiitoksia. Kiitos. Päivän jatkoa. Samoin. Okei, hyvää jatkoa. Samoin. Siis tosi hyvin meni. Se lähtee. Se oli ensimmäinen. Sitten se lähtee. Tolla tavalla lähdetään liikenteeseen ja sitten lähdetään tänne suuntaan.